Terve siellä ruudun toisella puolella. Jos sulla ei ollut vielä suunnitelmia heinäkuun ekalle viikonlopulle, niin tässäpä olisi hyvä tarjous. Romper Rock. Siellä soittelee useampi bändi ja meidän rockcover-pumppu Hard Slide aloittelee illan. 19.30 jälkeen pistetään kuule Tanner tömiseen. Yhtään haluat irtiottua arjesta ja tuntuu siltä, että elämä on yhtä kakofoniaa päivästä toiseen. Niin me olemme siellä soittamassa myöskin toisena. Suuri Makellanin duo. Ja illan päätämme me, eli Retropop. Ja me toivottais ihan hirveästi, että siellä yleisössä näkyisi tänä vuonna todella paljon ihania, iloisia retrovärejä vaatetuksessa. Nähdään siellä. Sinne tullaan ja siellä rentoudutaan, pidetään hauskaa ja nautitaan elämästä. Tervetuloa. Ota kaverit mukaan ja sankoon joukoon nautitaan heinäkuun ihanasta illasta musiikin merkeissä. Tuuha rokkaamaan!